Paskat akrobaatit täällä taas, 1 ja 2, ihan teitä varten, rakkaat ihmiset. Joten muistakaa myös käydä meitä äänestämässä, niin pääsemme sitten jatkamaan tätä ihanaa elämäämme täällä. Ensi viikolla, tai joskus ainakin. No niin, kysynpäs teillä eilen semmoisen kysymyksen, että mistä giljotiini käynnistetään. Niin, pää poikki. Joo, aivan niin. Pääkatkaisijasta tietenkin. No niin, Kakkonen. Ole hyvä, saatte sitä kuva-arvoituksen. No niin, varmasti arvasittekin mitä Kakkonen esitti. Aivan oikein. Sinä ohjelman kaikki muut kilpailijat. Joo, tsemppiä vaan kaikille. Joo, no niin. Sitten esitämme tempun, jonka nimi on kutkuttavasti Kukkuu. Saa nähdä mitä tapahtuu. Miksi mummo menee päivätansseihin? Nani, kerro tälle huomenna.